Inositeitten pesu. Tässä on 44 kappaletta tämmöistä vähältä 5-metrisiä nyt. Ensin trukilla toin tuolla telineellä. Juuri poratut ja ura koneistettu sinne. 13 metrin ura. No leikkuunestettä ja sitten ehkä jyrsinkoneesta myöskin jonkun verran tulee sitten öljyä sen leikkuunesteen seassa näihin kattoihin. Ajetaan toisella telineellä tuohon sisälle nuo ja tuon tyhjä teline viereen siihen ja sitten ajetaan trukki tähän näin, piikit vähän yläällä ja tuossa on tuommoinen ura tuossa lankussa, niin siihen reunalle sitten vetään tuolta telineestä. Ne luistaa hyvin tuossa teräksisillä trukin piikeillä nämä latat yli tuonne ja siinä sitten levitetään pumppupullolla pesuaine. Ensin toiselle puolelle sitten käännetään, pyöräytetään tuossa ympäri. Se kääntyy tosi näppärästi tässä. Näin. Kun ei nosta tätä päätä liikaa, niin noin vaan ja kaikki nurinpäin siihen toisinpäin. Ja pesunesteet päälle ja meillä on sitten täällä kuuma vesipainepesuri. Kanat kaakkoon siitä ja siitä tulee melkein höyrynä. Höyrynä tulee se vesi sitten, ei nyt sentäs, mutta kyllä sillä kätensä polttaa. Jos esimerkiksi ottaa tuosta metalliosta kiinni silloin, kun päästään siitä kuumaa vettä tulemaan, niin kyllä kuulkaa lähtee näppärästi liat pois. Mulla on nyt vielä toinen puoli. Pitää vetää se pesuneste siihen ja sitten mä pääsen jatkamaan tätä hommaa. 15 menee tuohon kerralla ja siellä jo ekat 15 on ja sitten kun nuo loput tuolta mä veen pitää tulla 14 siihen, niin sitten siinä samalla tulee laskettua, että oikea määrä. En tiedä minne päin maapalloa nämä lähtee sitten lopulta täältä Etelä-Pohjanmaalta matkaa jatkamaansa, mutta jatkamaan matkaansa. Mutta niin meiltä lähtee aina oikea määrä meidän asiakkaalle tuohon Seinäjokeen. Näissä on vielä tuon kierretangon hitsaaminen tänne päähän sitten ja ne käy tuolla hitsaamussa ja sitten tulee takaisin vielä tänne maalareille ja ne laitetaan maali päälle ja pakataan ja sitten lähetetään.